mä oon helsinkiläinen, mutta se on itse asiassa yhä vaikeampi ikään kuin erottaa henkilökohtainen siitä poliittisesta minästä. Mä oon istunut nyt aika tarkkaan 20 vuotta valtuustossa, mutta helsinkiläinen mä oon. Mä oon 80-luvulla käynyt täällä varmaan jokaisella jalkapallo- ja koripallokentällä. Mun isoisä oli tossa kaasutehtaalla töissä ja mun mummola oli Aleksis Kivenkadulla. Ja mun täytyy sanoa, että vaikka siitä lähtien, kun mä oon tullut valtuustoon 96, niin tähän kaupunkiin Helsinki on muuttanut Lahden kaupungin verran asukkaita. Siis yli 100 000 ihmistä on tullut tänne. Ei tää kaupunki huonommaksi on mennyt. Musta pikemminkin tuntuu siltä, että tää on vuosi vuodelta tullut paremmaksi ja kivammaksi kaupungiksi. Ja nyt me ollaan sellaisessa tilanteessa, että Helsinki kasvaa edelleen historiallisen voimakkaasti. Ja nyt meidän täytyisi ikään kuin pystyä olemaan yhtä viisaita, rakentaa tätä kaupunkia yhtä tasapainoisesti, jotta me voidaan edelleen toivottaa tervetulleeksi kaikki ne ihmiset, jotka ne Helsinkiin haluaa. Ja se edellyttää kolme asiaa, jonka täytyy olla tasapainossa. Yksi on se, että me rakennetaan meidän sisääntuloväylät sellaisiksi, että ajonopeudet vähän hiljenee ja saadaan asuntoja siihen rinnalle. Toinen on se, että me rakennetaan meidän ikään kuin isoja tyhjiä alueita, niin kuin Malmin lentokenttä tai Östersundom. Ja kolmantena tärkeänä asiana on sitten se, että me täydennysrakennetaan. Ja jos me siinä onnistutaan, ikään kuin tässä tervetuliaistoivotuksessa, niin saadaan riittävästi asuntoja, riittävän hyvät liikenneväylät ihmisille, niin silloin Helsingin huoltosuhde muuttuu hyväksi. Meillä ei ole ongelmaa enää ikään kuin vanhasta ikärakenteesta, ja sen lisäksi Helsinki pystyy vastaamaan niihin palvelutarpeisiin, joita koko ajan tulee. Tämän Kalasataman valitsin paikaksi sen takia, että on musta hieno osoitus siitä, millä tavalla Helsinkiä voidaan rakentaa alueelle, jossa aikaisemmin oli satama, niin että se tuottaa taidetta, kulttuuritapahtumia ja hyvää asumista. Mä jotenkin toivoisin, että helsinkiläiset jaksas uskoa jatkossakin siihen, että kaupungin muuttuminen, aika rajustikin, ei välttämättä tee kaupungista huonompaa, vaan tekee kaupungista paljon parempaa.